Minkä? Joo, Otto, ota. Äiti antaa. Ottaa sut ylös, saat katsoa. Hirvee. Eikö iso eläin? No niin, katoppa. Vielä te kerkiätte sitä rapsuttaa, jos haluatte. Mä me antaa ihan justiin ruuat näille. Nääkin lähtee. Mitä me rapsutetaan? Tuosta nenästä voi rapsuttaa, sitä, kun se tulee, haluatte rapsuttaa? Tulee tänne päin. Haluatte rapsuttaa? Yllätsä? Eikö yllä? Mitä vähän houkutella? Kokeilepa nyt. Kokeile. Ei.